Noi, siitä kuokki. Elikkä, juu, tässä nyt, niin, ensimmäistä kertaa kuokkee pelaa Sari juuri tällainen näin. Me yritetään tämmöstä, että toi pääsisi tämän ensimmäisen tason E1-M1 läpi. Sen kunnianhimoisempaa tavoitetta ei ole. So, Sari here is playing Quake for the first time ever and our... we are trying to go through E1-M1, the first level of the game. so, she is novice. I, in words, try to describe her how to move and what to do, roughly, and where to put her hands. But we are in no hurry and this is what we will be doing in this recording, so let us enjoy. Elikkä pidetään nyt hauskaa, koitetaan nyt vielä. Joo, mennään sinne. Se on helpoin varmaan mennä tätä helppoa reittiä. Kävelet sitten keskeltä näeksään sen, missä on sitä liikkuvaa. Se on teleportti. Sä menet sitten, sä päädyt ihan toiseen paikkaan. Sitten katso vasemmalle. Sä osaat hiirtä käyttää, pidä oma katseisruudussa vasemmalle siitä. Se on se ensimmäinen, tämän nimi on Slipgate. Älä murehdi sitä tekstiä, vaan tähtäät siihen. Älä murehdi. Kävelet eteenpäin ja koetat hiirelläs kattoa vasemmalle. Juu, sillä lailla tuohon sinne päin, siihen autoon härveliin. Siinä vasemmalla. Katsoit, se punainen helvetin iso. Sä saa katsoa ylös ja alas se. Kävele siihen, suoraan eteenpäin. Noin. Nyt ollaan E1-M1 alussa. Tää on helppo vaikeustaso. Niin kuin sä näet, niin tuo on ne terveydet, 100 niitä, 25 aamusta, sulla on se haulikko. Kokeillaan kaikkea hauskaa. Liikus nyt eteenpäin siitä sitten. Tollain. Sulla on ihan hyvä tekniikka. Joo. Osaatko sä katsoa vasemmalle päin se reitti, jolla tästä mennään? Se ovi aukenee, kun sä kävelet päin. Siellä voi olla ölliäinen. Ei näkynyt ketään, kiva. Meet hissiin, kävele päin sitä painonappulaa, se lähtee laskeen alas. Noin. Käännä katsees oikealle. Siellä on ölliäisiä. Kävelekö pikkusen siihen suuntaan, niin se nousee se hissi mukana ylös. Älä liian lähelle. Ammu niitä. Siirrä se pussa niitten päälle. Se siinä keskellä. Sen, joka sun kimppuus hyökkää. Noin, se oli koira. Ei mitään sitä huolta. Sentään ensimmäisen kerran kuokessa kuolit, se oli Rottweileri. Se on romanttista. Eikä! You died by a Rottweiler. This was your first death ever in Quake. As you can see, it's not a very friendly dog. It's very bloody and murderous and everything. Do not worry. Do not worry. You had a lovely contact with a dog, but unfortunately it is murderous and you will need to put it down. This is good practice for real life. Sanotaan nyt tässä vaiheessa, tämä on suuri koirien ystävä. Yes, she's a great friend of dogs and this would be rather displeasant for her in real life. Although as well as you know and I, if they have rabies, then they do need to be put down. They would be very lethal and dangerous. Okei, kaikki on hyvin. Sanotaan, että sulla on vaikka vesikauhu. Ei mitään. Klikkaappa sieltä hiiren ykköstä ja sä löydät nämä paikat tuolta. Mikä nuo on hiiren ykkönen? Tämä. Sitä, millä ammuttiin. Noin. Me voidaan kokeilla ihan sitä ampumista tällään kuivakseltaan. Sä näet tämän plus-merkin tuossa keskellä ruutua. You can see the plus. That is where you shoot, that is your aim. Try to click with your... Yes, exactly. You saw where it went. You saw what it hit. Okei. Okay. So, you have practiced shooting now very much. Try walking straight forward. There is something nice we can have for you. It will keep you more alive. Okay, never mind. Let's try this exactly like this again. Elikkä siitä kävelet, painat namiskaa, katsot oikealle, kun sä tiedät ne pahikset on sieltä päin. Oikealle. Katso ylöspäin, sieltä tulee joku. Okay. Yes. Sitten niin, ammun nyt sitä. Unohdit vetää liipasimesta. Ei mä menin vähän nappulaa. Se on harjoitusta. It's all in the practice. Do not worry. Just relax. Quake is love. Quake is glory. It is fun for the whole family. Se paitsi mä en kyllä haluaisi koiria. I know. Mä voidaan koittaa ottaa vähän suojapanssaria sulle. Sä kestä pikkusen pitempään. Ei mitään. Klikkaa tiirin ykkösellä. Sieltä tapaa käsivastille. Okei. Okay. Pysähdy siihen. Käänny oikealle. Oikealle. Just move the mouse to right. Yes, more. Sinne päin. Noniin.
kävelee tieppään ja koeta hypätä tähän tyhjään tilaan. Sinne niin ja painat napua. Tätä peukalolla. With your thumb. Spacebar. Mitä peukalolla? Välilyöntiä painat sitten. Näetkö sä tuolla pompata? Kävele eteenpäin ja hyppää, niin sä ehkä pääset sinne. Jatka vaan. Jatka vaan. Harjoitus, harjoitus tekee mestari. Sitten niin. Ja hyppä. Pidä katse ruudulla. Leikin vastilla. Ja pidä mielestä, että sä pyrit pääsemään tuohon hauskaan pikkutilaan tuon seikas. Ei ole tätä vaan. Kyllä se vielä onnistuu. Pidä katse ruudussa. En mä löydä näitä sitten ikinä. Pidä katse ruudussa. Paina tupla VT ja sitten hyppäät melkein heti. Koetat päästä siihen niin kuin tyhjään tilaan. Ja nimenomaan tälle puolelle. Joo, mä tiedän, mutta mä yritän ottaa vauhtia. Okei, joo, hyvä idea. Okay, saa tehdä näin. Mä en enää muista, missä ilmasuunnassa mikäkin menee. Se on kolmiulotteinen tila. Sä voit katsoa ympärille niin kuin tosi ilmassa, niin sä en tiedä paremmin, mitä tapahtuu. Mä en ihan oikeasti enää. Vedä katse alaspäin, niin sä näet ympärille. Noin, nyt sä kattelet ihan rauhansa. Just look around and you will understand what is going on. Oliko se tää vai toinen? Toisella puolella. Yes, everything is fine. Ai todella. I have no idea where you're going. If you want me to, I can give you a demonstration. Elikkä siis, mä näytän vähän mitä mä olin yrittämässä selittää. Elikkä, kun se kenttä alkaa täältä, sä oot täällä päin. Joo. Joo, sulla nyt on tää haulikko, mutta sillä väliin. Menet eteenpäin johonkin tähän. Kattelet tänne ympärille, tässä on tää. Tästä kävelet eteenpäin, pidät namiskan pohjassa niin kauan, että sä oot tässä näin ja hyppäät. Kas näin, niin sä pääset tähän. Se voi vaatia pientä harjoittelua juuri se, että sä ymmärrät niin kuin ihan juuri suoraan päin. Meinaan, se mitä mä näin äsken, kun mä kattelin ruutua, että sä oot hyvin vinosa. Sä painat eteenpäin ja hyppäät sen verran myöhään. Mä näyttäisin tää, mitä tapahtuu. Tiedätkö sen ero? Elikkä vähän tällain suoremmassa kulmassa kohti päin ja sitten niin se onnistuu. Se, mitä mä sen jälkeen yritin saada sua tekemään, sä näet, tässä on tää tämän puoleen. Se on tää punaisin. Ammut siihen kerran. Se on ovi, joka avautuu. Täällä löytyy ammuksia. Helpolla tasolla siihen on niin kuin ammuksia. Ei me muuten tarvitse niitä. Mä muistan, että siihen on suojapanssari. Oikeastihan se löytyy muistaakseni. Nah. Täältä. Sä näet, mihin mä menen. Täällä on. Tää pitää sua henkisä paljon pitempään, sä et kuolla ne näkkiä. Elikkä, jatketaan siitä, mihin sä itse jäit. Sun ei tarvitse näitä tehdä. Mä muistelin itse väärin ja koitin kuvailla jotain puoliturhaa, mutta toi... Jatketaan eteenpäin, nyt kun sä sait pienen hetken rauhoittua. You got to relax for a little moment. Elikkä voidaan mennä, jos haluat, niin suoraan reittiä, tai sä voit harjoitella tätä kikkailua ja liikehtimistä. Ihan miten vaan oma harkinnan mukaan. Miten mä saan tän? Pidät kättä hiirellä ja liikuttelet, kattelet ruutua. Kaikki menee tosi hyvin. Tää ei ole mitenkään välttämätöntä, mutta se on hyvää harjoitusta. Siinä täytyy kävellä koko ajan eteenpäin samalla kuin hyppäät. Siis sun täytyy jatkaa sitä eteenpäin menemistä, eli pitää tuplaveeta pohjassa samalla kun sä teet se hyppy. Tätä ei ole välttämätöntä tehdä. Eli jatketaan suoraan. Saat tehdä niin joo. You can just go ahead if you feel that it is easier. The door is to your right. Oikealle. Sinne. Okei. Okay. Ja se on ihan täysin mahdollista, että se hissi laskeutuu. Oikealle katso. Look to your right. Yes, that way. Never mind. Try again. Alas. Press the button again here. Missä on button? Walk to this, walk into this. Kävele päin sitä nappulaa. Kävele päin sitä. Noin. Sitten katso sinne oikealla. Sinne ja sieltä ne löytyy ne ölliä. Ja nää on tapettava. Juu ne. Koitat ne nirhata. Just try to kill them. Okay, go ahead. Keep it up. Just shoot at them until they die. Never stop. Oh, kasa koira, kun sai mut. I think the grunt shot you this time. Ehkä toi runtta mun... Tarkoitan grunttia ampusu. Koko ajan sä oot päässyt eteenpäin.
No en nyt oot ihan kiistatta. Nyt sä jo osuit niihin. Mä oon aivan varma, että kun koetetaan lisää, seuraavalla kerralla sä saat jotain putoamaan. Älä lakkaa ampumasta niitä ennen kuin ne on kuollut. Käsihiirellä ja vastilla. Ja klikkaat. Klikkaat. No niin, tätä. Joo, just. Ja uudestaan. Yes, this is very fun, is it not? Sieltä niin meet ovesta. Joo, vasemmalla siitä kävelet. Very good. Jätkät siitä, panet nappulaa ja katsot oikealle, koska sä tiedät, että sä oot menossa oikealle. Kävele. Ammu, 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 ammu. Yes, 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 yes. Yes, keep it up. Shoot at them. Shoot, shoot, shoot. You can if you... Yes, you managed to kill both of them. This is epic. Now, look to your right. Turn the mouse, keep turning the mouse. I have no idea why your mouse is sideways. En kai, kun en mä osaa käyttää yes, sitä muuta. Like that. Mä tiedä, missä mä oon. No, just put your hand on the mouse. Elikkä siis, katso ympärillesi liikuttamalla hiirtä, ei tarvitse nyt ampua. Kattelet ympärillesi, liikuta hiirtä. Sinne, kävele sinne päin. Sieltä löytyy näitä terveyspaketteja. Nyt sä oot taas täysin kunnossa. Okay. Ja tää on se perusmekaniikka. Listit ne ölliäiset, etenet ja pysyt henkissä. Ei ollut vaikeeta, ei. Nyt me ollaan täysin hyvässä kunnossa. Me päästään jatkaan tuosta sillan ylitte eteenpäin kohti uusia Minkä ongelmia. Sillan? Siinä on silta. Kävelet sillan. Okay. We are making progress. Niin, sä voit poimia tuo kävele ihan pikkusen vielä. Vasemmalla. Poimistosta toi varovasti se selkäreppu. Ja sä huomaat, että poimi kävele yli. Täällä puuttuu. Jees, sait muutaman ammuksen lisää. Kiva juttu. Nyt ei ne lopu kesken. Ja ovesta eteenpäin. Tosta. Joo. Siellä on sitten vihollisia kanssa. Ammutaanko vai? Joo, totta kai. Ammut kaikki kuolijaat. Ammu, ammu, ammu. Hyvin meni. Ei syytä huolella. Ja sä oot ihan täysin henkis. Kattele ympärilles. Onko mitään tavaraa, missä sä voit kävellä siihen katsomassa. Toi vain. Sulla on terveys kyllä kunnossa. Katso vaikka sinne oikealle. Tonne oikealle. Tonne. Se on sun oikea suunta eteenpäin, mutta katso jos siellä on jotain siellä päin. Kävelet siellä katselemassa. Voit mennä sitten ympäri, joo, katso vielä vasemmalle. Tuo olisi lisää ammuksia, sinun ammuslaatikko. Ota jos tarvit. Millä kautta? Elikkä ota, kävelet yli. No. Joo, hienoa. Nyt sulla piisaa noita ammuksia tässä. Voidaan jatkaa eteenpäin. Yes, keep on going. Pitääks hyppiä? Ei, kävelet vaan, turn right. Jostain sua ammutaan, ammussa kuolijaks. Yes, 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 vielä. Älä lopeta ennen kuin ne kuo. No niin, hienoa. Poimit sen selkäreipuksen sun ammuksia. Sulta meni pikkusen helttiä. Sä näet toi tippu 80. Oliko siinä, ei se ongelma, mutta oliko siinä lähistöllä jossain noita helttitoosia, katto ympärillesi. Kävele sinne päin. Katsotaan täältä näin. Oh, siinä oli tommonen. Kävele sen ylitte. Noin, mennään sitten. Mikä toi on? Tää. Se räjähtää, jos sä ammut sitä. Muuta ongelmaa jo. Kävele eteenpäin, jatketaan tästä. Sitten tarkoitus on edetä sinne oikealle, mutta älä puuttua siellä sitä, jos ottaa rammus niitä kaikessa. Just shoot at them. Muista tähdätä. Sä ammut yläpuolta ohittaa. Se plusmerkki on se, mihin sä ammut. Jes, vähän vielä. Ja sä vielä. Jes, se meni tosi hyvin. Elikkä sitten tuo... Kun sä käännät tuolia kosket, niin mulla heiluu nää hiirikädet. Au! Jaa juu, mä huono. Mä otin vaan tukevaa asento itselleni. Katso siihen oikealle vielä. Siinä on seinässä nappula. Paina sit. Kävele päin. Jes. Sitten aukessa ne sulta pääset poimiin vaikka sen repun sitten nyt, jos viittit. Ei mitään hätää. Se oli kaksikin. Nyt älä hosu vielä. Älä hosu. Mennään takaisin tuohon pikkusen sen äsken tulleen sillan päälle siihen. Käänny oikealle. Sä näet tuo... Paina D-tä pikkusen. Ihan fly D-tä. Noin. Koitais osua tuohon ja katso vasemmalla. Eli ammu siihen kerran. Ja sitten katso vasemmalla. Käveles hakeen se. Mikä? Walk there. Kävele tuohon auenneesi. Kävele tuonne. Me ei tiedä. Minne? Ei se mitään. Avataan se uudestaan. Tonne. Sä näin, kun siinä aukesi hetkeksi toi luukku. Joo. Okei. Ammu sitä nappulaa uudestaan, että se luukku aukeaa uudestaan. Paljon lähellä. Ei, kun sitä nappulaa siihen seinän sisällä, jota sä äsken ammuit. Mitä mä en takaisin ymmärrä. Siihen sillan päälle. Niin kuin sä äsken olit. Käänny ympäri. No toikin käy. Peruuta vielä. Kato oikealle.
Hikato, voi vitsi, mitä tää tarkoitti? Joku tappoi mut. Sä tipuit sinne limaan ja nyt sä syövyt pikkuhiljaa hengittömäksi, kun sä et älynyt kävellä sieltä pois, minkä sä olisit ihan voinut tehdä. Ei se mitään. Sä pääsit pidemmälle tähän mennessä kuin koskaan ikinä. Tän kentän vihollisista sä tapoit 60. Se oli yli puolen välin vihollisten puolesta. Sitten mä tietysti pysähdyin koittaa neuvoa sulla jotain. Sä etenit tosi hyvin. Mutta nyt sä osaat mennä sen tähän kohtaan taas, ja se on joka kerta ollut aina helpompaa. Koska sä harjaannut niin nopeasti tässä alussa. Aluksi on vaikeeta kaikki tää liikkuminen, mutta kun sä sait sen idean kiinni, plusmerkki vihollisen päälle ja nappulaa pohjaan, kunnes se kuolee, pysyy henkissä paljon pitempään. Tää etenee hyvin. Jees. Eli alusta vai? Onko sä hörpön välillä? Ei, kiitos. Okei. Okay. Elikkä käsi hiiren päälle ja klikkaat. Ja sä muistat koko ajan, miten tää menee tää tonne. Pidä katseessa ruudulla. Ja muistat, että kun mä sanon katto, niin se on se oikea käsi, eli hiirikäsi. Ja kun mä sanon kävele, niin se on se vasen käsi, eli se, että liikutaan ympäriinsä. Sä tajuat jo, miten tää toimii. Eli sä tiedät, minne mennä. Yes, you know very well where to go already. Now. Relax, relax. Don't worry about it. Oi. One very usual way of controlling. You do not need to worry about this, but I will just walk. Kävele. Noniin, stop. Ammu. Yes. Shoot them dead, baby. And please do aim. Yes. Do not worry that much about the ammo vielä. Yes, very good. Now pick up the health, please. To your right. Health, I need. Ja molemmat vai? Joo, sä saat ne molemmat. Mä kävelen päin. Kävele päin. Just walk over them and you will get more health. Very good. Just pick up the other one. Don't worry. Yes, to the right. Look to your right, please. Okay, that will do. No, don't worry. Don't get frustrated. There's more ammo if you want to pick it up. In his backpack. Yes, sitten kävelet. No. Asin. Ja sieltä löytyy joku öljäinen taas. Ei syytä huolella enää mussa kuoliaaksi. Tää osaat tehdä hyvin onnistunut. Et sinne naukit ammukset. Sulla on heltti kunnossa. Pick up some ammo, elikkä se sitten se. Ja katsot vasemmalle. Sieltä löytyy vielä lisää tosiaan kanssa näitä haulikon pateja. Sitten koko tuossa kävelet sitten hyvin poimittu. Katso vasemmalle. No, toikin käy, mutta vie enemmän sinne. Ja sinne jatketaan. Sitten oikealle. Oikealle katsot. Katso, niin se on helpompaa. Joo, sinne päin. Otetaanko? Sulla on ihan tarpeeksi, jatka vaan. Niistä voi kävellä ylittäessä, vaan et poimi niitä. Katsotko oikealle? Katso oikealle. No mä yritän. Just relax. Kill them. You have got the rest of your life to kill them. Sulla on aina loppuelämässä aikaa tappaa ne yliä, sitten ne tappaa sun. Nyt tosiaan vielä yksi helttipaketti, mutta jäikö se sitten äsken vai menikö se kattos? Joo, ne meni jo. Ei syytä huolella. Jatketaan eteenpäin. Joo. Ja oikealla se on vihollisia. Katso oikealla. Very good. Kill them. Kill them. Look to your right. Tätä niin. Ne on samoissa paikoissa. Aina ampu toisiaan. Kiva. Murhaa sekin sitten pois. Very good. Very good. This is good going. Molemmatko otetaan. Jees. Ota vaan kaikki. Kävelet itse sitten, saat lisää pateja. Ei sulla niistä pulaa. Mieluummin älä tällä kertaa hyppää sinne. Elikkä kokeillaan, jos haluat. Mistä samaan kuin äsken. Mm. Ei ole pakko, jos ei halua. Mitä sä tarkoitat? Kävelet siihen takaisin, siihen ton sillan päälle suunnilleen sen keskivaiheelle. Siihen, mikä sinä äsken oikeassa kansi. Nyt katsot sinne oikealle siihen se reikä seinässä. Oikealle. Katso oikealle. Siellä reikäseinässä. Joo. Mene sillä, että sä näet siihen sisällä semmoinen kohde. Ihan täysin, mitä mä menen. Ammu siihen kohteeseen. Osu. Katso vasemmalle. Katso vasemmalle. Katso vasemmalle. Liikuta hiirtä vasemmalle. Idea on se, että sä ammut tuohon kohteeseen ja kävelet tuohon lukkuun ennen kuin se ehtii sulkea. Tohon, mikä nyt on. Juu, sä tajuat, mitä pitää tehdä. Koitat osuaksi siihen ja kävelet sinne. Sieltä löytyy hieman tehokkaampi ase. Noin. Nyt kävelet tuonne. Sä tajusit heti, mitä mä meinaan. Poimissa. Kävele sen päältä. Jees, peruuta. Hienoa se lukku kerkis suljet. Ei mitään. Käänny ympäri.
kävele pois vaan, ei mitään ongelma. Just walk out from there. Miten mä käännän tän? Hiitä hiirihän. You get the... Yes. Keep the mouse in such a position that the tail of the rat is pointing away from you. Elikkä passa sillä, että se johto on sinusta poispäin. Ja se on se oikea asento, missä se kuuluu. Niin, mutta kun sä käsket kääntyyn oikealle, niin mä joudun... Sä on... Itse asiassa mulla on varmaan huonot ohjeet antanut. Sä ajattelet järkevästi, mutta ohje on huono. Elikkä jos mä sanon katso oikealle, se meinaa käytännössä sitä, että sä liikutat koko hiirtä oikealle. Joo, siis passa käsi siihen hiiren päälle. Joo, tajusit. Sä tajusit heti, mitä mä meinaan. Sä näet, mitä mä tarkoitan. Sä liikutat sitä koko juttua vasemmalla oikealle. Ja eteen ja taakse on ylös ja alas. Koita. Noin. Alas ja ylös ja sitten taas tuo vaikka keskelle. Noin. Eikö se ole helppo? Miten tällainenkin loukku on keksitty? Mikä loukku? Pitää ehtiä kuovi aukeaa ja pitää ehtiä. Ei toi edes välttämätöntä. Mä nepoin sen vaan siksi, että sieltä löytyy hiukan tehokkaampi kanuuna, millä ampua niitä perkeleitä. Joudunko mä lähteen alusta? Et. Siis et sä siellä jumissa, jos sä vaan kävele pois sieltä, se ovi jäi toinen vaan loukuttaa. Ei sulla mitään ongelma. Just keep on walking. Entäs sitten? Kävelään neljäpäin. Tonne? Vasemmalla. Sieltä löytyy mennä. Jos sä haluat, niin kyllä me naulapyssykin voidaan hakea. Oikealle katso. Sinne käytössä. Jees, menet sitten. Näetkö toi jotain? Juu, mä painaan sitä. Jatka vaan vasemmalla puolella, se on ölliäinen niin aamussa. Persee. No kun mä ammun tolla. Ei sieltä mitään ammu, niin. Sä ammut sun oikealla kädellä. Niin, you shoot with your right hand. It comes with practice. Se tuleeko sä vaan jatkat ja no taas täytyy alusta joka lähteä. Kerta sä et päässyt pidemmälle. Jaha. Mä voisin kertoa jossain vaiheessa sulle semmoisesta asiasta kuin quick load ja quick save. Koska mä huomaan, että sua turhauttaa se, että aina alusta. Niin on olemassa sellainen asia kuin, että sä voit niin kuin pikatallentaa ja pikaladata sen pelin. Elikkä jossain kohtaa, kun sä oot päässyt sulle, että okei, mä oon tyytyväinen, mulla on kaikki kunnossa. Painetaan F5, se tallentuu ja sen jälkeen sä voit jatkaa siitä kohdasta eteenpäin. Jatketaan. Kun painaa F9, niin se lataa se. Mä en neuvonut sitä ennen, koska se ei ole vielä ollut relevanttia, mutta nyt kun mä huomaan, että sä turhaat alusta kauhea matka, niin nyt on hyvä aika tietää siitä. Elikkä harjoitellaan se pakkätesiirellä ja toinen käsi tänne. Noin, klikkaa. Harjoitellaan se quick save, quick load. Sä näet, sä tykkään tän alussa, ei mitään. Kävele eteenpäin pienen matkaa. Oi. Ei mitään syytä, ollaan kävelet vaan vaikka siihen, sanotaan. Paina F5. Sä näet F5. Noin. Nyt sanotaan, kävele vaikka eteenpäin. Älä murehdi sitä, kävele sinne hissiin, laskeudu sinne jonnekin ja tälläin. Kävele siihen ovelle, mene sinne. Sitten niin kävelet vaan kävele. Noin, katso oikealle. Missä? Siihen kuin aina ennenkin. Always has been. Very good aim. Yes, very good going. Hyvin menee. Noin. Okei. Okay. Otetaan niitä varusteita. If you want to, you can just do whatever you wish. Pick it up, so on. I'm kind of trying to illustrate the quick save, quick load thing. We could, if you want to, you can have a little bit more of health there as well. Pick it up as well. Yes. Poimit sen siitä. Noin, peruuta. Ja tuoli vielä nurkassa, hae sieltäkin lisää healthia sitten. Kävelet päältä ja sitten katso takaisinpäin. Ota vaan. Ei, älä luovuta. Hiiren kakkosta klikkaat, eli keskisormalla. Noin. Se, että isompi. Tää pidetään tuolla. Ja katse pidetään ruudussa. Mennään siihen sillan päätyyn takaisin alkuun sulla ja siihen. Kävele siihen sillan. Just walk near the bridge. Kävele tuonne. Katso selkästä takaa. Noin. Sitten painaa F5. Tällainen taas tehdään quick save taas, koska meillä on healthia ja ammuksia. Otinko oikein? Juu, kyllä. Sen tajua, kun se lukee game save. Okay. Niin sitten kaikki. Jatketaan normaalisti. Otetaanko mä tämä ovi? Kävelet siitä ja niin kuin aina ennenkin. Siinä on se vasemmalla tällä kertaa. Ammu sen henkiltä. Yes. Se kans. Katsot sitä ja kyllä, sä et ihan tainnut saada sitä katsosta uudestaan.
Äänen suuntaan. Äänen suuntaan! Älä luovuta. En mä näe sitä. Mä tulit sellainen paniikispäiten kävelleeksi niin paljon eteenpäin, että ne muukki viholliset rupes näkemään sun ammuskeleen. Ei sulla ole hätää, hoidat homman normaalisti. Mihin mennään? Miltä nyt vaan tuntuukin. Miltä ikinä tuntuu? Sä voit kokeilla se, mitä mä sanoisin, että sun ei kannata murehtia sitä. Tee mitä sä tykkäät. Me tehtiin se tallennus hetki sitten. Tonne kun ei saa tippua. Siellä oli juuri limaa, se on epäterveellistä ja se on ihan mahdollista, että toi jollinen ampuu sun kuolijaksi, olet sä niinku... Tuo on käyty just. Mitäs nyt? Katteli ympärissä kävellä, mieti mitä tehdä. Just look around, walk around. Get a general feel of the place. Koitat vaan niinku fiilistellä. En kattele... mä tajua, mitä mielenkiintoista täällä nyt olisi. Kattele ympärissä, koita jos löydät terveyttä, kun sä et ihan henketänä. Siinä se toi ampuu sun kuolijaksi, olet sä tee sille mitään. Ja nyt sä sen sanot, että mä sanoisin useita kertoja. Älä turhaudu, nauti. Me tehtiin tallennus hetkistä, joka meinaa sitä, että ei tarvii aina ottaa ihan alusta. Miksi mä en osaa tältä nyt mihinkään? Kävele johonkin ja kattele ympärillesi. Sä oot mennyt tän monta kertaa. Sä mene kohti kentän alkuun, mutta tää ei ole ongelma. Sieltä voisi löytyä helttiä lisää, se on sulla aika alhaalla. Kävele sinne ja kattele. Kato vasemmallekin. Siis vähän terveyttä. Naukissa siinä joutuisas, kun ne tuot paikalta. Se, sitten se tuos. Hyvin menee. No. No. Jatketaan eteenpäin. Kai meidän täytyy mennä sinne limaan. Ei tarvitse mennä limaan. Mutta ammu se väliä, niin kuin siellä me eteenpäin sinne. Go forward. Mennä vaan sinne vaan. Siihen toisella puolella sitä semmonen, niin sä näet sen ammus. Älä mene sinne. Kävele takaisin. Oi sä. No need to worry. We have the quick save. Muistaaksä meillä on myös se quick save, ja sitten lähdetään sitä voi. Ei tarvitse ihan alusta asti. Elikkä paina F9. Silloin ladataan kun F9. Sieltä, noin. Muistaaksä me oltiin täällä lähistöllä. Ei tarvinnut ihan alusta. Tällaisen homma etenee. Elikkä sieltä löytyy se joku öllien, kun sä kävelet ovesta ammus. Kävelet sitten ja ammut sen pahiksen, se on jossain siinä ehkä vasemmalla puolella. Sitten niin, henki pois vaan. Ja sille toiselle sama. Okei, hyvä. Sä tiedät mitä tehdä. Hyvin menee. Naukit ne ramu tuota helttiäkin, vaikka se tekee hyvää. Mistä? Peruut. Let me... Siellä oli ne muutama. Siinä edespäin sä etenit. Siinä on siinä se toosa. Ne on samalla paikoilla joka kerta, että ne voi koittaa muistaa. Otiks mä sen? Otit sä sen, joo. Siitä ei tuu kamalasti, mutta tulee sitä vähän. Eli ympäri vai? Sinne päin. Sinne on se pääsuunta edetty. Ja sieltä niitä löytyy. Osoita kohti ja paina nappulaa, että ne kuolee. Ja aina kun on tämmönen niin kun tilanne, että on pahiksi, niin muista, sulla on loppuikäsaikaa tähdätä. No nyt, miten mä saan ne ton liman yli? Sä näet sen nappula sinne seinässä. Toi. Täällä päin sitä. Sitten aukee se silta jo. Miks mä en? No nyt sä voit sieltä sen mukaan, kun tuntuu hyvältä toimia. Mä en näe sitä toista. Sä naukit ne molemmat. Ai joo, no sitten. Kenttä jatkuu sinne päin, sä tarvitset mennä sinne päin, katso vähän suuntaan, johon eteen, että se on helpointa. No mä kerron sulle jotain. Joo. Sä tiedät sen etenemisnappulan, sen W. Mä annan vihdi. Painele sitä keskisormen. Silloin sun etusormes vie sua oikealle, sun vasen sormes tämä, nimettömäs, se vie sua vasemmalle, ja sä sillä etusormella menet eteen ja taakse. Se liike on niin kuin vähän tämmöinen. Nautit vähän aikaa sitten. Leikit sen kanssa, ja muuten oikealla varmaan tulossa joku öllien namussa henkiltä. Menee tosi hyvin. Kuka kuvaa? Painaa F9, sulta meni heille.
Sieltä. Tähän kun me tehtiin se tallennus, ei tarvi enää alusta. Jatketaan eteenpäin normaalisti. Mistä ilmansuunnasta? Ei sinne päin, sä tulit. Ei tänne. Ei sinne päin, sä tulit. Sinne päin. Mennään sinne päin. Ja millä ikinä te vasemmalla? Millä ikinä tekniikalla paremmin käy, niin sillä mennään. Noukitsen siinä tapassakin muu. Pidä se plussasen päällä, niin kaikki on. Oi, noukitsen ja sen helttipaketin. Sitten. Jaa no. Katso sinne, hoidat ne henkiltä. Hyvin menee. This is going very well. Painat nappulaa seinässä. Kävele päin. No, nyt se on siitä. Mä en osaa. Mikäs nyt? Jatka. Vasemmallas. Jes, hienoa. Siinä on se nappula vieressä. Toi. Anna sitä. Kävele. Kävele päin. Siellä on edempänä jälleen kerran yksi. Kävele sitä päin. Katsele sitä aset edespäin. Siellä oli jälleen kerran yksi. Siinä olisi heltti, että jota sekin siinä matkallas. Kävelet sitten vaan noin. Nyt katso vasemmalla. Ja sinne päin jatketaan. Tänne päin menee tää kenttä. Siinä on ölliäinen. Voidaan se ölliäinen henkilö. Siitä käyttäisi tätä oikein. Mä huomasin mennä sun kätesalkoilla. Ja sä pääsit taas pidemmälle kuin koskaan aikaisemmin. Pieniä. Erinomaista, sä etene koko ajan. You are advancing slowly, but we will make it. You see, you killed already 7 out of 10 bad guys on this level. 70 sä hoidit työtä. Ne on kaikki tämmösiä, siellä yhtään mitään vaikeampia kuin mitä sä oot tähän mennessä nähnyt. Sä pääset perille paremmin, jos sä koetat pysyä henkisä. Mitä kauempana sä oot vihollisesta, sen parempi. Mitä aikaisemmin sä saat sen pois henkiltä, parempi. Muista noukkia helttiä ja sieltä löytyy tehokkaampiakin aseita, jolla niitä saa paremmin henkiltä. Mutta tää riittää, näillä pääsee kyllä loppuun asti. Painat F9. Ja voit harkita sitä ideaa, kun mä sanon, että paina keskisormi tuplaveellä. Se tuntuu nyt oudolta ja vähän ajan päästä luontevalta, jos siinä pitäytyy. Sillä on mukava kulkea eteen taakse ja vaan kattelet hiirellä ympärilläs. Yleinen idea on se, että kävelet eteenpäin ja katsot hiirellä sinne, minne haluat mennä. Näin aluksi. Eli ovesta. Kyllä. Ja siinä on aika lailla vasemmalla heti löytyy joku. Siinähän se olikin. Nyt meni hyvin. Ja sitten kun otetaan helftiä. Odota hetki. Quick save. Noin. Nyt sä jatkat tästä kohdasta taas eteenpäin. Se oli niin hyvin meni, että joo. Sulla onkin helttiä mukavasti. Säästyy jatkon kannalla. Sieltä löytyy taas seuraava yllinen aamu henkiltä. Otat sen siitä. Mitähän mä pahin? No, katso oikealle. Sieltä löytyy ne kaksi. Katso heitä kohti. Laittaa se plusmerkki siinä päällä. Ja sitten tota... Exactly, kyllä kävele päin. Noin. Jatkat, noukit ne. Joo. Sinne niin. Ihan niin kuin ennen. Katsot oikeallas. Vähän sinne päin, minne sä oot menossa. Just take your time. Ihan, siellä on nämä joku elin, mutta kävelee tiepäin vaan. Sä siihen täältä osu kumminkaan, siinä vasemmalla. Ota se siitä, katso vasemmalla. Siinä. Sä näet sen. Ammu henkiltä moko. Oikein hyvä. Hieno suoritus. Siitä ja vasemmalla. Sieltä löytyy heltti ja painat sen. Ja katso vaan sen. Siinä sen. Hienoa. Entä sitten going. Mihin sitten? Sinne päin. Katso vaan sen mulle. Joo. Nyt mennään hienovaraisesti sitten. No, katso oikealle. Sehän yksi villien ammu sitten. Erinomainen suoritus. Jatka vaan. Kävelen mäkeä ylöspäin. Ei sillä nyt väliä. Sinne niin. Sä näet, siellä on semmoinen koolialusakin. Sinne kävele siihen niin. Just suoraan eteenpäin. Siihen vempeleeseen kävelet, mikä siellä on siellä käytävän perässä. Kävele siihen. Ja se oli siinä! Luenkin. Se oli siinä. Se oli ensimmäistä kertaa, the first time ever, E1, M1. Sä pelasit ensimmäistä kertaa noviisina
kuoken ensimmäisen kentän läpi, siis... alusta loppuun, sä hoidit kaiken ampumisen, sä hoidit kaiken liikkumisen, sen mitä mä tiedostan tehneen, mä painoin yhden kerran quick saveen tietyssä kohtaa, mutta sä käytännössä mun nähdäkseni jokaisen osuuden alusta loppuun asti tyhjästä harjoittelematta onnistui pelaa loppuun asti. Joo. How do you feel? Miltä nyt tuntuu? No edelleenkin itselleni hirveän vihanen, että mä en hallitse vielä sitä, että oikein vai vasen. Ei sitä voi kukaan hallita, kun ensimmäistä kertaa sitä pelaa, kun mä tietyllä tasolla voin sanoa, että mä en muista, mä pelasin sitä ensimmäistä kertaa. Niin siis se, haluatko sä koittaa uudestaan alusta loppuun sen sama? Eikä tarvikka. Eikä tarvikka. Se oli, it was a wonderful thing for you to do and look at the camera. Elikkä siis niin kun, here is an idea for the rest of you viewers. Try to find someone who has never played Quake before and get them to finish the first level of the game. Quake is fun for the whole family. Quake is fun for everyone. Try not to force them. You will see fine, beautiful things you can relate to, like when you played Quake for the first time. For instance, when she was playing, I made this wonderful discovery that for whatever reason, she did not, at least as of yet, grasp the idea of WASD as the controls. Instead, what I noticed that she used was that she tried to find how to walk forwards. It was the W, so she used her index finger to press that and okay, let's work with that and focus on how to look around and so on. And the idea is very clear. You get rid of the bad guys in front of you, pick up health so you don't die, and just plain finish the level as fast as you can. You don't have to kill everyone, you don't have to find any secrets, although you can and they may help you on the way. So did we have fun? Yes. We had very much fun. So you will be loving Quake now for the rest of your life. I believe this is the beginning of a very beautiful friendship. And enjoyment and fun. And then we will have sex. honey bunny. Yes. So, thank you for your time. I hope you've enjoyed this and... please subscribe and like and comment, see if you like this, if you want to see more content like this, perhaps more Quake, although it's up to her if she's willing to play it more. I think that might be a fun series, to see her play through every one of Quake's levels, one at a time, although it might feel difficult, you would get to see the pleasure to enjoy seeing her learn the mechanics of this fantastic classic. Of course, she doesn't have to if she doesn't want to. But, yes, thank you for your time, and I think that's it for today. Haluaisitko sä sanoa vielä? Bye-bye. Bye-bye, see you.